Smoothie challenge. Me tehdään se tänään, koska se on sulle nää. Niin. Me ei jaksettu tehdä sitä. Me ei kerätä huomenna sitten tekee sitä välttämättä, niin me tehdään se varmuuden vuoksi nyt. Ja eikö tää sala nyt oo ihan hyvä tää valo kuitenkin? Joo, koska on tätä vähän huono, koska kello on aika paljon. 9. Niin. Me tehdään tää nyt. Eli me arvotaan ensin, mä arvon Pohja on täällä. Vaihtoehtona on maito, kahvikerma ja sitten vesi. Okei, mä arvan sen. Ei saa kattoo sinne suuntaan. Okei, tää. Kahvikerma. Ei, se oli just se mitä me ei oltais haluttu. Kahvikerma, okei. Okei. Ei se. Missä meidän kannu on? Ota se. Noi. Vai vitsit. Näytetään nyt me oikeesti. Ja me kaadetaan se lopussa sit kuppeihin. Älä kuitenkaan laita hirveästi, että laita sitä mun sokerit. Tää on aika hyvä. No joo. Koska ei me kuitenkaan hirveätä kouluateriaa tästä tehdä. Okei. Sitten aloittaa. Meillä on 10 lappua täällä, mutta me otetaan vaan 5 ja mä otan 3 ja toi ottaa 2, koska sitten se on niin. Okei, sä voit aloittaa. Mä pelottaa, jos tulee ketsuppia. Okei, mikä se on? Mansikkahillo. Eli M-hillo. Okei. Meillä lukee tässä M-hillo, koska Salla ei jaksanut kirjoittaa. Okei, tässä on mansikkahilloa. Okei, laitetaan sellainen lusikallinen ehkä. Ei ihan niin paljon. Ehkä saa puoli. Tämä on aika hyvä. Joo. Toi näyttää niin hirveältä. Ja se on pakko. Mä lisään mansikkaa. Mä lisään mansikkaa, koska siitä tulee paremmin. Hyi! Okei. Tää me sekoitetaan lopussa vispilellä. Ja mä en saa tätä kauhean hyvin näkyyn tänne kameralle, koska Mutta siellä on mä en halua siellä on sellaisia möykkyjä. Niin onkin. Mä vähän sekoitan sitä, niin nosta sä vaan seuraavaa. Siis nostaks mä ekaksi ne 3 ja sit sä nostat vaan Koska... Tai sit tehdään silleen, mä nostan 2, sit sä nostat 2 ja sit mä nostan sen yhden. Ketsuppi! Ei millään. Onkohan meillä ketsuppia? No voi vitsi on. Tässä on. Laitetaan aika semmonen pieni nokare sinne. Salla sä et oo laittanut vielä yhtään. No toi riittää. Mä sekoitan sitä vähän. Noin. Nyt siellä on ketsuppia. Ja jos tästä tulee liian vähän nestemäistä, niin me laitetaan sinne lisää kahvikermaa. Ja sit mä oon nostanut 2, niin nyt sä nostat 2 ja sinä nostaa vielä sinne. Suolaa. No, käy hakeen suolaa. Joo, mä käyn hakemaan. Ja mä sekoitan tämmöstä merisuolaa. Koska meillä ei ole nyt varmaan normaali suolaa, tai sit on, mutta me ei nyt aivan. Okei, se riittää kyllä ihan hyvin. Tässä ei varmaan tuu tarpeeksi nestemäistä. Mä lisään tätä. Eli tätä kahvikermaa. Koska me ei saada käyttää muuta. Siinä meni koko purkki. Nyt tää näyttää enää pelkät kahvikermat ja täältä löytyy näitä mansikan paudet. Okei, sitten sä voit nostaa yhden, sit mä nostan yhden, niin ollaan nostettu kaikki. Ei kun mä oon nostanut. Ei kun joo. Sitten nostan eli kurkku. Eli me siipaloidaan kurkkua tänne. Tällaista. Ja siitä tulee niitä paloja sinne. Ja niin. Tehdäänkö toinen tällainen perähäti? Ai toinen muuten saa. Samalla lapuilla. Joo, me tehdään sitten vielä toinen. Mut me laitetaan nämä samat aineet sitten tänne vielä takaisin varmaan. Taitellaan ja sekoitetaan. Eiks niin? Että ei oo vaan niitä 5, koska sit tulisi sit tylsä. Mut jos tästä tulee pitkä tästä videosta, niin me tehdään toinen smoothie challenge-video. Mutta me tehdään toinen heti perään. Koska tää smoothie näyttää niin herkulliselta, että ei voida vastustaa. Kurkku jää kappiin. Mä yritän vastata tästä vähän enemmän tätä. Koska tää neste ei levity. Kumpa meille tulisi sitä rypsiöljyä, että me saatais tänne nestettä? Ei rypsiöljyä. Se voi olla, että tulisi sokeri. No kun täällä on ihan sairaan vähän tätä. Mutta ei se haittaa. Täällä on vaan toinen. tähän asti. Tai tehdään, että toi on sun video. Onks tää niin muna? Joo, ja sitten tehdään mulle. Ei kun sä vaan haluut, kun tässä on ketsuppia. Mut mullekin voi tulla vielä. Okei sitten.
Eli tää on nyt Milla smoothie. Kohta tulee vielä tällaista heti perään. Mä yritän murskata noita. Nyt siellä on kurkkua. Yritän murskailla niitä kurkkuja. Okei, nyt mä nostan vielä vika. Mä murskain niitä kurkkuja. Tää putosi, mä en halunnut tätä. Tämä. Okei. Sokeri. Yes. Sä voit laittaa ja noita niin vähän sokeria. Mä nyt vähän vielä murskaan näitä kurkkuja. Joo, mulle riittää tää määrä aivan hyvin, kun mä käyn vedätä tästä yksin. Oho, tästä tuleekin makeeta. Noin. Tää on kyllä paras haaste ikinä. Kiitos sille, joka ehdotti tätä. Tai no se ehdotti sitä mun kanavalla. Kuka se nimi oli muistissa? En mä muista, mutta mä katon sen ja laitan sen sitten jossain vaiheessa. Missä on se kahvikermalappu? Tossa. Laitan näitä jo, koska... Tehdäänkö tähän perään? Tai nyt on vasta 6 minuuttia. Joo, tehdään vaan. Koska meillä on 15 minuuttia aikaa tehdä tää. Noin, tossa on noin laput. Laitan tuolla. Sä voit aloittaa sun smoothieta vaikka sitten heti, kun haluat. Niin se toinen kuppi on tuolla. Okei. Okei, ota mulle muki. Tähän riittää pieni muki kuitenkin. Herkkuhetkiä. Joo. Tää näyttää niin Katso se hyvältä. semmoisen sulle vettä. Nyt lähtee totuuden hetki. Tässä on niitä kurkunpaloja ja kaikkia hillonpaloja. Peset tää kuppi ehkä. Mitä näkee täynnä? Ota mulle oksennusämpäri tänne. Hae mulle ämpäri. En hae. Mä haen ite. Mä tuun kohta. En mä jaksakaan hakea sitä, se on niin kaukana. Ei se ole pahaa, mä mielestäni tästä. Joo, Nyt on. tästä kuulosta. Joo, mutta tätä on vähän enemmän tässä. Kokonaan. Kippis. Sokeri maistuu tästä tosi Niin, siksi tää voimakkaasti. laittaa Suolan sen- sekoituskaan. Mä katon mulle ei puhtaat ne pulhoja. Tää maistuu raalta taikinalta, se on sellainen nestemäinen hyvin. Älä. Herkkuhetkiä. Tää on meidän herkkuhetki. No ennepäs sulle ei tullut niin pahaa kuin olisi voinut. Ketsuppia. Ja kahvikermaa. Yäk. Tästä tulee tää. Ois pitänyt tehdä tästä yhtenä. Tää on jo seuraavaan. Mä en pysty tähän. Kyllä pystyy, se on pakko vetää. Äiti Milla juo tuo jotain. Niin me ei oltais saatu käyttää sitä. Joo. Sä voit tyhjentää sen. Eli nyt kahvikermaa. Kahvikermaa ei voi enää käyttää. Mutta maitoja vesiä mie pohjaa. Joo, kun täällä on nää kurkupalat täällä pohjalla, mä en tiedä haluanko mä syödä niitä. Se on pakko. Salla, toi se ämpäri. Että saa oksentaa niitä, paitsi jos olisi tullut vähän pahempi. Tehdäänkö toinen toisessa videossa, koska meillä on 9.13. Joo, sulla vähän kestää tossa sun juonnistus. Okei, no Milla jatkaa täällä herkkuhetkiä. Meidän pitää katsoa, että Milla tekee täällä herkkuhetkiä. Me ilmoitetaan seuraavan videon alussa, että söikö se sen. Moikka, moi!